Niin joo. Sehän on Näin. Anna pallo! Jääs hyvä Iris!
Man kan göra det samtidigt. Ja då Emilia! Paras selkää tulee. Kepa valitti. Hieno torjunta. Kepa ehdi. Pallo. Hyvä. Hyvä veto. Hyvä meat. Hyvä. Hyvä. Jäis kerttu. Hyvä Kepa. Ja no Kerttu menee tänne ja näin hyvä Iris, loistava ratkaisu. Kerto ehtii. Olkapää. Hyvä Iris. Okei, Käpä vaihtaa Julia, Eevit ja Anna. Isopea pysyttää laidassa. Pallo vailla, pallo. Jäsnää! Hyvä oli. Edelleen on se. Hyvä tytö! Pelaamaan, pelaamaan Iris, jos et jaksa, tuu huilaamaan! Hyvä ja Ester! Frida, miten osallistut tällä hetkellä? Tekemällä maalin. Okay, ja huutamaan nyt. Niin kuin yksi mitrikki, jos pelhaan muodossa.
ganska bra, men det gör det kan ja, målvakten är liksom ibland till och med göra mål också. Och jag läser en kast, alltså där målpassning. Hyvä aplodit ja tytöillä, hyvä turnaus!